Moi. No niin, moi moi moi. Nyt tehdään tästä uutta. Ota. Aika lailla huonot kamat. Uutta paremmat kuin siinä yhdessä. Voit sit kirves. Voit sit tehdä mulle jonkun hienon puutalo. Joo. Mä tein niin hieno kun mä... Tää on Joimaa. Ja tää just Tästä aloitin. tulee mun kanavalle video. Kivikirve. Ihan kiva. Jos olisi Nyt saanut... rupaa hakkaamaan puuta ja teistä tänne Swampille talo. Tää on siis Swampille spawnattiin. Heti kun mä saadaan kiviviakan, niin sitten pistetään easy. Tää on jo easy. No sitten... Muun muassa pelataan koko ajan easyllä. Älä sprinttaa. Koko. Kävele mieluummin. Menee toi hungerbar tossa. Ai niin. Mä tein sulle äkkiä pikatalo hetkessä. Mä saan hyvin tehdä sitten pikataloja. Okay. Ja oikein. Et sitten tee semmoista pikkupaskaa. Siihen pitää mennä ainakin stäkki. Sulla on kohta stäkkiin varat. Heti kun mulla on stack. Sulla on stäkkiin varat. Nyt. Vähän yli stäkki. 8 palaa yli stäkki. Ei 12. Nyt mä tein sulle. Tehdäänkö mun kanavalla jotain vähän pienempiä videoita? Ai koska sinä pelaat. Ja. Me tehdään mun kanavalla 15 minuutin videoita. Ainakin sulla on hyvä sienifarmi. Joo. Mun kanavalla tehdään sitä 15 minuutin videoita. Joo, kyllä mä jaksan pelaa. Ja sitten lähde mainiinkin tässä videossa vielä. Mulla on Tähän tulee hyvä talo. Hei, paussitetaanko? Miksi? Hovin vuoksi. No sitten tässä... Sitten kun sä oot saanut sen talon valmiiksi, niin Ok. jatketaan. N, I, T, nyt.